Heipä hei arvoisa videon katsoja. Nyt on erikoinen unboxingi, koska mä en tiedä. Mitä tässä paketissa on? Tämä paketti on tullut Portugalista. Ja se on mulle lähetetty ja tämä on maksanut 12 euroa tämä lähetys. Katsotaan mitä paketti on syönyt. Mielenkiintoinen paketti tosiaan, kun se tämmönen musta on. Mutta joo, mistäköhän mä tän uskaltaisin lähteä avaamaan? Mitäköhän myrkkyjä mä kohta hengitän? Pitäisikö hakea joku maski tuolta noin? Okei, koitetaan tästä nyt sitten, että mä en riko mitään. Okei, sieltä löytyy toinen paketti, tai oikeastaan se paketti tulee vasta täältä. Tuolla on joku kirje. Katsotaan, mitä siinä kirjeessä on. Ihan on tämmönen... Aa, nyt mä tiedän, mitä täällä on. No niin. Minäpä sen kerron sitä vielä teille, jotta te katsotte sitten tämän videon ja tiedätte sitten vasta. Mitä on paketti syönyt todellakin? Joo. Melkoinen loota. Mistäs me voitais tätä lähteä purkamaan? Otetaan tuolta nyt sitten. Vaan nytten. Kunhan me nyt mitään riko. Tää on aina vaarallista lähteä avaamaan tämmöstä, koska se kuitenkin osuu siihen tuotteeseen tai johonkin, mitä tää nyt sitten ikinä on. Okei. Tää on mielenkiintoista. Siis noin. Tää on kyllä pakattu hyvin mielenkiintoisella tavalla. Kaverilta ei ilmeisesti ole löytynyt ihan tavallisia pahvilaatikoita, niin on sitten tällaista hyödyntänyt. No, ei siinä, kierrätys kunnia tietenkin. Hyvä, että näin on toiminut sitten. No, koitetaan saada toi pahvi tosta nyt pois tieltä. Sitten meillä on tossa teippiä. Saadaanko se? Ei taas. Ei oo käsivoimia, ei ole vanhalla. Oho, no noin. Okei, täältä alkaakin jo vähän näkymään, että mistäköhän saattaisi olla kyse. No, nyt me ollaan tietenkin ton valon edessä, mutta sille me ei voida mitään. Koska meidän nyt piti tehdä tällainen ratkaisu tän asettelun suhteen tässä pöydällä. Eli täältä tulee, joo, nää on tämmöisessä pussukoissa. Nää on tällaisessa pussukoissa. Mitäs nämä mahtais olla? Kyllä, täältä löytyy diskettejä. Ihan perinteisiä diskettejä ja jännällä tavalla on muuten pakattu tämmöiseen umpipussiin. Onkohan sillä joku laite, millä se saa tällaisia tehtyä? Joo. No, avataan. Nyt tulee kovin. mä kerron kohta näiden historian kuin ostotilanteen. Mä nimittäin tosiaan joo, ostin näitä. Ja nämä saattaa olla missä kunnossa tahansa, nämä ei ole missään nimessä uusia, mutta nämä on kertaalleen formatoitu ja ilmeisesti se on niinku tehnyt niin, että kun se on formatoinut nämä, niin sitten jos ne on mennyt ilman virheitä läpi, niin sitten se on laittanut ne pakettiin. Eli mä ostin 100 diskettiä, täällä pitäisi täällä paketissa nyt olla 100 kappaletta levykkeitä. Ja mä ostin näitä hinnalla 27 euroa, jotain hiluja päälle. 27 euroa 100 käytettyä levykettä, koska näitä ei nyt oikeastaan enää löydy uutena. Olisi ollut semmosia paketteja, mitkä maksaa 500 euroa, 700 euroa, niitä lähinnä venäläiset myy. Ja väittävät, että ne on uusia. No, uudetkin menee, jos ne on tehty 20 vuotta sitten ja ne on jossain varastossa vaan lojuneet, niin voi olla, että ne ei enää
toimi siinä, missä sitten taas ehkä jopa käytetyt saattaa toimia. Mutta siis 27 euroa pidän itseäni voittajana, kun sain sen paketin siihen hintaan. Ja siksi, miksi minä ostin nämä disketit, niin tästähän on jo pientä osviittaa ollut siellä Instagramin puolella. Olen kuvan lähettänyt sinne, nimittäin mulla on tämmöisiä kaunokaisia täällä. Tässä on Kompakin Armada itse asiassa 1530 kannettava tietokone. Todella kaunis laite. Mä yritän sen teille jotenkin avata, jos mä vain osaisin. Eikö se ole noista kulmista? Kyllä. Näin. Tämänlainen laite. Ja kun me nyt ollaan vähän väärinpäin, mä yritän muuten korjata tämän sillä tavalla, että mä nostan teidät. Tässä Kompakin Armada vuodelta aikana Pentium MMX. Täällä on 95 sisällä ja mä meinaan nyt tietenkin asentaa uudelleen kaikkia. Mä tarvitsen diskettejä, että näiden kanssa voi pelata. Tää on ollut joskus aikanaan huippulaite. Ja sitten on vielä vanhempaa, mutta sitäkin parempaa laatua. Olivetti Color. Niin se on Pilos Color 22 löytyy tästä. 22! Kyllä. Ja itse asiassa tämän takia eritoten minä halusin diskettejä sitten. Niin täältä löytyy sitten kun mä nyt saan sen teille auki tälleen ongelmallisessa asennossa näin. Katsokaa tätä kauneutta. Ja näistä sitten tulee video, kun mä rupeen näitten kanssa pelaamaan. Niin näette sitten ensi kädessä, onko se oikea sana tähän hommaan, miten nämä toimivat, jos ne toimivat. Eli 100 kappaletta diskettejä tuli Portugalista. Mä tiesin, että ne tulee jostain päin Eurooppaan, mutta en mä muista, että se tulee Portugalista. Tää taitaa olla ensimmäinen paketti, joka mulle tulee ihan tavallisen ihmisen lähettämänä jo Portugalista. Diskettejä on. Ja niin kuin nähdään, että niin näistä on noin leipelit revitty pois. Että nämä tosiaan on ollut käytössä. Ja tosiaan osa toimii. Mä meinaan kaikki nämä käydä läpi. Kaikki pitää formatoida. Ja ne on tosiaan tämmöisissä kivoissa pussukoissa. Pussukoissa. Paljon tämmöisissä yhdessä on. No niitä on vähän enemmän ja vähemmän yhdessä. Mutta se on jännä, että ne on tämmöisiä kiinteitä pusseja. Että siinä on tosiaan joku laite, jolla se on näitä pakannut. Ja näiden pitäisi olla kaikki 1/4, että nää täällä ei pitäisi 7, tai nyt puolikkaita ei pitäisi olla ollenkaan, että ihan on niinku niin sanottua mekasia. Hyvä homma, niitä on täällä monta tämmöistä, tää on kuin joku mikäliä huumepaketti, mutta niin ei. Täällä on diskettejä täällä. Voi olla, että jos tulli olisi tämän avannut ja nähnyt tällaisen paketin, niin olisi saattanut kyllä käydä vähän mielessä, että mitä hemmettiä nämä on. Mutta tulli ei ilmeisesti ole tätä avannut. Joo. eBaystä ostin. Koska suomalaisissa marketeissa ei ollut sit saatavilla kuin 10 kappaleen disketti. Ilmeisesti se olisi ollut uusi, mutta se olisi maksanut 20 euroa. Niin mä en ehkä sit sellaista ostanut. Et 27 eurolla niin sain 100 diskettiä, niin mikä juttei. On kyllä. Oho, haisee vähän semmoisella niinku vanhalle puutalolle, kellarille. Joo, ihan hauska. Hauskat hajut siellä, siinä on Nessulle hajusteltavaa. Joo. Mutta ei siinä mitään. Jatketaan jossain vaiheessa sitten näiden parissa. Mä en meinaa sitä tänään tehdä, mutta jossain vaiheessa tässä varmaan ensi viikon aikana teen videon, mutta kai tässä tulee jotain muuta välissä, logia sen sellaista. Mutta nyt tällä kertaa täältä tähän. Hei hei!